Sit vielä pystyttiin Meneeks rakentamaan. 8 € sukkaan? Nyt se anna joku siistiä. No niin, S. Vai et se, et Ei. Antaa S pari. Joo, kyllä, ylös. Antaa sentään. Noin. Nyt ollaan eurotappiolla. Katsotaan mitä tuo tullessaan, ei mitään, koitamme tätä. No, joo. Ei. Mä velasin ylös. Tää menee hyvin. Joo. Väri suoraan, hae. Haetaan me. Joo. Väri. Ota. Olis antanut 8 €. Tää menee hyvin. Voi helvetti. Koitaks? Ei, on turhaa, ei toi anna. Mikä? Mistä on vitonen? Alone in the red. Se on yksi siellä omassa pimeydessä. Joo. Kato, anna. Ei jumalauta. 8 Sinne € menee sukkaan. 8 € sukkaan. No niin, nyt joku kiva voitto vielä. Hei, viitospari. No niin, nyt 3. Aha, nuksusta. Sinne meni. Joo. Älä pidä 2 käden kiinni, ettei se tarisi. No voi, anna. Hei, 2, 3, 4, 5. Älä on. No niin. Ei. Hei, seuraavaksi mun vuoro. Vittu vammasta pistää 4. S. Joo, suora. 10. Ei, sun vuoro. Kuva. Tämmönen perus diiranke. No, 10. Noniin. Nyt 300. We're losing it. No, you're not. Jätkä pari. No niin, nyt. Antais nyt kerroks. Ei. Miksei tää nyt anna? Pistääks euron mati tohon viimeiseen vaan? Niin. Sulla on 2 € vielä. Mitä me koitetaan? Pistä kunkku. Joo, aika hyvä. Joo, hyvä. Mikä? Pistä euron mati. Kerro sitä elää tähän. Rage. Nyt tulee ottaa. Kato. Eikä mitään. Koitetaanko suoraan? Joo. Ois niinku 6 €. Joo. Tulee. No nyt se on viimeinen sit lähtee. Nyt ottaa kiva. Nyt joku vitu hieno voitto, niin se olisi siinä sit. Mikä? Ota muija. Ei jumalauta. Ei. Sinne meni. Moro. Anna